nyt vittu. Me tultiin vallottaa tää paikka. Eikä tultu voitettavaksi. No niin, painu helvettiin sitä. No niin, lapsi saatana, tule tänne. Lapsi saatana. Wow! Se meni meidän kädet mennessä, ei saatana. No niin, viimeinen kerta, jollei tääkin onnistu, niin sit mä luovutan elämässä ja menen tappamaan. No voi vittu, mä tein sen joka tapauksessa. Saatana, tää peli ei voita mua. Mä tulin voittaa tän pelin, eikä toisinpäin. Ole hiljaa, se oli sun kyrpä. Saatana, vittu, lapsi, kuole. Jumalauta, ei! Voi vittu. Nyt jumalauta, kyrpä esille, vanha mies. Mä voin puukottaa sua perseeseen. Ja sinä vittu lapsi, ole hiljaa ja kaadu. Noin. Tätänää! Noni, se oli siinä. Trölli leveli 2. Mennään tästä nytten, voi jumalauta. Mitä? Rikoit mun nilka, saatana. Mitä seuraavaksi? Ai saatana, toinenkin jalka meni. No heippa. Mitä virkenettä? Ja vanhat mie... Ai saatana. Millä me nytten runkkaan? Tällä segwaylläkö vai? Seksuaalista sisältöä. Okei, mitä vittua. Torture chamber. Mennääs, vittu. Te tiedätte kuinka hyviä mä oon näissä torture chambereissa. Mä oon niinku niin hyvä saamaan näitä kaikkia tapettua. Ei yhtään kuole itse siinä prosessissa. Noni, mitäs nyt? En minä halua. Poco Piano Case. Katso taas. Oho, hupsista. Klikkasin ulos pelistä. Ping. Ei nää toimi. Vittu. Näin. Mennään ylös. Nonni. Juuri näin. Näin. Mennään ylös tänne näitä piano caseja. Voi vittu. Voi jumalauta oikeesti. Mee. Ylös. Siitä senkin homo. Anteeksi, ei saa haukua homoja. Homot ovat hienoja ihmisiä. En nyt pilaile tässä. Mä oon tämän jätkään ihan täysin... Ai Millä vitulla oikeesti? Millä vitulla? Mä lopetan tämän pelin kohta oikeesti. Ei anneta sen pyörtää meitä vaan mennään naama edellä. Mitä vittua? Poika, älä katso minua. Minä olin nyt häpeissä, niin kuin minä hieron nännejäni ja... Obstacles in nature! Jei! Tehdään takaperin volttia mennään. Ai saatana, hei hei lapsi. Hei hei. Hei hei. Viskele jätä mua! Hei hei lapsi, minä jään tänne hieromaan nenneeni. Älä tule kostamaan siitä, saatanan mulkku. Paljon parempi. Koitetaas vielä kerran, ettei vaan kuoltas. Sinä vanha hihuli siinä. Kas niin, nyt uudelleen. Mä tiedän mitä tehdä. Odotas, missä oli? Haija! Suoraan pyllyyn. Pyllyyn! Noin. Päästiin siitä eroon. Kukaan seuraavana? Oh my god! Voi, onks se nyt vittu tosissas vanha mies? Nyt ei ole se aika. Voi jumalauta, apua! Auttakee! Wow! Noin. Me olemme takaisin pelissä. Aivan mahtavaa. Oi vittu. Sano hopsassa ja mene sitten läpi noin. Ei ole niin vaikeata. Ei ole näin vaikeata. Jummi jammi keskisormi. Ei ole näin vittu. Äläkää nussi. Moi jumalauta, mut raiskataan joka vaiheessa. Tämä onkin tietynlainen jännä peli. Tässä. M-O-V-E. Mitäs tässä pitää tehdä? Mitä pitää tehdä tässä? Level 1, level 2. Rush Hour in Happy Wheels. Mitä tässä pitää tehdä? Odottakaa se. Oho, tää on siis tämmönen peli, katos tänne.
tämä. Ja sitten tämä menee tänne. Tämä menee takaisin tänne, koska tämä on tiellä, ja tämä menee näin. Ja tämä menee näin. Ja tämä menee tänne. Tämä tähän. Tänne, tänne, näin. Sinä sininen paskiainen tulee tänne. Sinä menet sinne. Sinä et pääse minnekään. Voi vittu, mitä mä oon tehnyt. Tämä mun elämä. Sinä menet vaikka siitä pois. Voi paska. Mun pitää miettiä tätä uudelleen. No niin, mennään tänne. Näin. Näin. Tästä näin vaikka tämä tänne näin pillusti. Kivasti. Eikö siis pillu on kiva asia, eikö miten. Mä en ymmärrä enää mitä mä puhun. Jotain tylsöitäni. Näin. Yes. Okei. Mun pitäis saada tuo tuonne, joten kat näin. Näin, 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 näin. Ei, ei näin. Näin. Näin, näin, näin. Ei. Näin. Näin, näin. Näin, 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 mä jaksa. Impossible or not. Vain yksi tapa saada selville. Pilon. Kuku. Pilon. Kuku. Pilon. Kato, mun pokostikki sai se. Koitetaan uudelleen. Haija. Ai vittu, mun pallit. Ai. Au. Pyy. Ai. Vittu. Ai. Nonni ja kolmas kerta toden sanoo, eikä niin. Hui vitsi, ei mennä vielä. Ei mennä vielä. Ai. Ei. Onneksi mä pääsen pomppimaan. Ah. Ai. Mä oisin saanut sen. Tittidi. Ja päätämme tämän rope swingiin, elikäs näin, odottakas näin, ja otetaan pyöreästä, pitkulaisesta asiasta kiinni, ja katso, siinä oli mato. Ihana mato. Mikä hän on? Pallot, päästäkää minut menemään. Pallot, päästäkää minut menemään. 200 kertaa. Okei, se on tämä. Apua. Ei tietenkään ollut. Voi vittu. Ja uudestaan. Pumpit, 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 okei, pumpit, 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 and let's go, pumpit, voi vittu. Sinä suisin otit juuri piikiltä, onneksi olkoon. Ja sitten kolmannen kerran, koska olen niin surkea. Yritän nyt saada jotain edes tehtyä. Päm, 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 päm. Eikä nyt liikuta. Mutta kun minä haluan liikkua, et sinä liiku, mutta kun minulla on oikeus. Et sinä nyt vittu liiku. Ei mennä sinne. Mennään tänne. Oksena jalkasi ulos, kun synnytä jalkasi. Katso, palloja. Paljon palleja. Punaisia palleja. Minäkin haluan liukua palleilla. Hei hei jalka. Pidä hauskaa siellä, missä sinä oletkin. Jei. Oh-oh. Mitä tapahtuu? Olenko hereillä? Huiii! Vittu, mikä leveli. Elikkä tämä oli tällainen video tällä kertaa. Se on moro.